julkis. Joo. No jos haluaisit lyhyesti kertoa itsestäsi niille, joille sun nimi ei ole niin tuttu, niin miten kuvailisit esimerkiksi tämän kirjakustannustoiminnan kannalta ajatellen? Joo. No siis kaikilla kirjan kustantajilla on varmasti omanlaisensa polut siihen, että miten on tullut. Ja mäkin olen tehnyt aikanaan niin kuin vuosia ensin tavallaan alihankintatöitä muille kustantajille. Ja sitten on syntynyt se riittävä osaaminen aikoinaan ja sitten niin kuin semmoinen oma niin kuin visio, että mitä haluaa tehdä, niin siitä, silloin sitten alkoi kustantaa itse kirjoja. Että sehän on tärkeää, että osaa tarpeeksi ja on omaa näkemystä, jotta voi siihen niin kuin, on järkevää sitten lähteä. Ja toki pitää olla myöskin sellaista uskottavuutta, että aika, se, että on joku kirja jollakin tekeillä ihmisellä, niin se on niin kuin aika luottamus, että se antaa se jonkun sitten niin kuin käpälöitäväksi ja kätilöitäväksi ja julkaistavaksi. Se on monella vuosien tai jollakin harvoilla jopa vuosikymmeniä niin kuin työ joku kirja, että sitä on hauduteltu ja tehty, niin se on semmoinen luottamusammatti luonteelta. Tämmöisillä mä nyt kuvaisin asiaa, että se on mun, ehkä mun tapani. Mä oon lähtenyt aikanaan omista visioista, mitä kirja haluaa tehdä, mutta hyvin siihen saman tien rupesi tulemaan, että ihmiset, mulla oli pienimuotoisempi ajatus alun perin tehdä kirjoja, mutta sitten tuli niitä yhteydenottoja, että ihmisillä oli näitä tarpeita saada oma käsikirjoitus julki ja sitä kautta se niin kasvoi se tekeminen sitten ja sitten lopulta oltiin siinä, että ei ollutkaan nämä ihan pieni, vaan nyt on tilanne tällä hetkellä, että Varelia on nyt Pirkanmaalla toisiksi suurin kustantava. Suurempi on vaan Vastapaino, joka on selvästi suurempi. Se on tiede- ja tietokirjakustantamo, sitten Varelian yleiskustantamo. Se varmaan on silloin ihan mielenkiintoinen tausta tähän kustannustoimintaan liittyen, että kun tuo Sastamalahan on tällainen vähän niin kuin tietynlainen Suomen kirjapääkaupunki tässä, niin teillä toinen kans toi tyrvääläisyys ja sastamalaisuus on aika vahvasti tässä kirjahommassa mukana. Se on niin kuin lähtökohdiltaan, että tässä kaupungissa on ollut kun itse on täällä kasvanut siihen kirjakulttuurin aikoinaan kiinni, niin se on niin kuin tuppinut eteenpäin ja on ollut mahdollista myös tehdä kirjoja, jotka jotenkin liittyy tähän paikkaan, vaikka nyt esimerkiksi tämän vuoden kirjoista meillä on parikymmentä kirjaa tänä vuonna, mikään ei liity Sastamalaan suoranaisesti, että kaikki on ihan muita kirjoja. Se on niin kuin väärä luulu, että me oltaisiin kotisoitu kirjojen niin kuin tekijä. On oltu enemmän aikoinaan, nyt ne on niin kuin silloin tällöin joku kirja aina, voi olla jotenkin seutuun liittyvä, mutta ja kirjailijoissa on kyllä niitä tänäkin vuonna muutama, jolla on joku kytkös tänne, että on syntynyt täällä tai kasvu täällä. Mutta muuten niin aiheet on niin kuin Suomen laajuisia ja vähän laajempia. Joo, kyllä. No millaista tällaista erikoistietämystä ja osaamista tämmöinen kustannustoiminnan pyörittäminen vaatii? No, hyvä kysymys. Se tuossa sanoin, että yksi tärkeä on se, että on se osaamista ja näkemystä, niin osaaminen on ihan, että tuntee sen kirjan teon kaikki niin kuin vaiheet ideasta jälkimarkkinointiin saakka. Siinä on monenmoista vaihetta ja jotta voi olla kustantaja, niin täytyy, yksi tärkeä asia on, että niin kuin välittää niistä kirjoista ja haluaa, että ne niin kuin tavoittaa ihmiset ja osaa myös tehdä sen. Eli on taitoa siinä, että miten joku kirja tehdään kiinnostavaksi niille ihmisille, joita se voisi kiinnostaa. Ja siinä on, se on semmoista kymmenottelua, että tarvitaan niin monenlaisia taitoja siinä. Tarvitaan tämmöisiä humanistisia taitoja, tarvitaan liiketoimintataitoja, tarvitaan teknisiä taitoja, markkinointitaitoja, sitten sosiaalisia yleistaitoja, hirmu monenlaista. Näkemystä pitää olla ja rohkeutta, että on niin jotain punaisia lankoja, jotka vie eteenpäin sitä omaa. Että ei ole niin jotenkin sekavaa se toiminta, vaan että on niin lukijatkin luottaa, että on kiinnostavaa.
Ja sitten, että rohkeet pitää myöskin, mikä julkaisee, niin julkaisee ja sitten puolustaa kirjailijoita, vaikka että hyökkäyksiä vastaan, jos tulee jotakin, että joku kirja herättää joku kohinan, niin sitten pitää pystyä niin kuin puolustamaan sitä kirjailijaa. Että rohkeutta pitää olla myöskin. Osaamista, näkemystä, rohkeutta. Ehkä myöskin joku sellainen vakavaraisuus on hyvä olla, että pääsee sellaiselta ihan pienimmältä hikinyrkkipajatasolta niin kuin vähän nousemaan, että on niin kuin kykyä vähän investoida hankintoihin, siis johonkin välineisiin, työntekijöihin ja sitten painattaa kirjoja ja tuottaa äänikirjoja. Sehän vaatii jonkun verran vain rahaa, että siihen, jotta se voi tehdä, niin pitää olla pikkusen sitä rahaa. Joo. Joo, tässä tuolla, niin nyt kun äsken mainitit äänikirjat, niin semmoinen, mikä tässä kyllä tulikin mieleen, mitä voi kyllä kysyä, niin siitä esimerkiksi on jonkun verran spekuloitu sillä, että mikä painetun kirjan asema on nykyään. Että toisaalta on koettu painetta, että miten nämä äänikirjat, että onko ne uhka painetulle kirjalle. Ja toisaalta kun tällaisessa viihteessä mediassa tiedonvälityksessä on tosi monta kilpailevaa kanavaa, niin että mitkä on sitten sellaisia strategioita, millä te lähdette tätä tällaista painetta vastaan taistelemaan. Joo, me ollaan tehty sellainen linjaus, että julkaistaan painettuja kirjoja niin ennen kaikkea ja äänikirjoja sen verran, kun se on järkevää ja mahdollista. Ei tehdä oikeastaan lähes lainkaan e-kirjoja, koska ei nähdä sitä järkevästi. Ei haluta tehdä niitä kilpailemaan painettujen kirjojen kanssa, eikä tule rahaa siltä tarpeeksi paljon, kun se kannattaisi se meidän mielestä. Jossakin harvoissa oppikirja- ja käsikirjoissa on tehty, mutta ei muuten. Tai jotain ilmaiskirjoja on voitu levittää jälkeenpäin. Sitten kun painos loppuu, niin voi sitten levittää jälkeenpäin ihan vapaa kappaleina. Mutta muuten niin on toisaalta niin pitää etsiä niitä omia sitten tapoja, että miten voi saada lukijat kiinnostumaan. Ja yksi on se, että ostajat, että tekee niin kuin niistä kirjoista esineinä riittävän hienoja. Ja sitten myöskin myy niukkuutta, että riittävän pieniä painoksia niin, että on uhka päällä, että ne loppuu, ja sitten kun ne loppuu, niin loppuu, ja sitten jos kirjaa ihmisillä ei ole, niin sitä ei saa. Aivan. Nyt muun muassa yksi kirja, mikä ilmestyi huhtikuussa, alkaa olla loppuun myyty, ja uutta painosta ei ole tulossa, että se loppuu kesken kaiken. Niin siitäpä sitten saa pitkän nenän ne, jotka ei ostanut ajoissa. Joo. Ja nyt on parhaillaan, niin menossa, tai meni tänään painoon runokirja, mikä ilmestyy tuolla elokuussa kirjakorttelin yötapahtumassa 9.8. mikä on nyt tärkeä juttu meille, ja se tapahtuma siellä aloittaa, eli perjantai-lauantai 9.8. niin ilmestyy siellä Katoava jää-niminen runokokoelma, ja siinä paikallinen vammaispaino painaa ja on yhdessä heidän kanssaan papereita mietitty, että mikä on siihen kirjaan sopiva paperi. Ja tämmöinen aineellisuuden niin kuin korostaminen sellaisen bulkkipaperin sijaan, niin se on yksi konsteista, että tehdään mistä esineinä kiinnostavia. Joo, ja nyt kun sanoit, että tässä tämmöinen kunnateos on tulossa, niin sillä ehkä yleisemminkin voi kysyä, että mitä uutuuksia teiltä nyt on tulossa tässä lähiaikoina? Joo, meillä tulee nyt kirjapäivillä ilmestyy 2 kirjaa. Siellä ilmestyy turkulaisen proffan Vesa Vareksen rikosromaani, poliisiromaani Luoti lehtitalossa. Ja sitten ilmestyy toisena niin Mario Anttoran, joka on Sastamalassa asuva ministerin erityisavustaja, eli Sari Essayahin erityisavustaja parhaillaan, niin hänen runokirjansa Jäkälä sydän. Nämä on uutuuksia. Ja sitten elokuussa kirjakorttelin yössä Katoava jää, Siipimies ja Epäpyhä allianssi. Ja ne kaikki kolme on kyllä sellaisia, että niitä tosi innolla on niitä julkaisemassa. Ne kaksi jälkimmäistä on romaaneja, jotka itse on kustannustoimittanut. Joo, kyllä kyllä. Kuinka iso projekti tämmöinen uutuuksien lanseeraaminen on? Joo, kyllä aina jokainen kirja niin kuin vaatii pitkään prosessiin lopulta. Ja me myöskin tehdään osittain aika pitkästi asiat, että kyllä kirja sinänsä pystyisi niin kuin nopeammin
nopeammin suoltamaan ulos. Ja moni ihan pieni, tosi pieni kustantamo tekee tosi nopealla tahdilla jonkun prosessin, että kyllähän kirjasta niin kuin voidaan painattaa kirja, mutta me halutaan, että siinä on se käsin tekemisen ja rauhassa tekemisen leima, että kirjailijan kanssa sparraillaan rauhassa ja tekstiä hiotaan ja huolella niin kuin tehdään sitä paras mahdollinen, mietään näitä ulkoasuasioita ja sitten markkinointi aloitetaan sopivalla hetkellä ja sitten rumutetaan riittävän paljon ja kun kirja on tullut, niin ei kirjaa unohdeta, vaan edelleenkin pyritään saamaan se tapahtumia ja saamaan haasteluita ja arvosteluita, että se kaikkiaan niin kirja on aktiivinen huomio, että se saa, niin se on minimissään niin kuin vuosi alusta loppuun, mutta maksimissa se on useita vuosia. Meillä on tiettyjä kirjoja, mitkä on vaikka 2 vuotta ennen julkaisua niin alkanut se tekeminen kirjailijan kanssa yhdessä ja sitten se tulee ja se vielä on se jälkivaihe. Joo. Jos sitten on joku tällainen kirjailija, joka haluaisi teidän kustantamoon lähestyä ja tällä tavalla, että haluaisi teille tarjota teostaa, niin mitä vinkkejä te sellaisitte kirjailijalle antaisitte? Joo, meillä tulee nyt tällä hetkellä niin kuin yllin kyllin. Meillä ei tavallaan tarvita yhtään lisää toisaalta, mutta aina jos tulee joku superhyvä, niin se on niin kuin tervetullut. Niin pari päävinkkiä. Meitä kiinnostaa tällä hetkellä tietokirjat. Meillä tavallaan kaunokirjojen puoli on aika lailla tukossa, että meillä on niitä nyt jono, pitkä jono. Ja jos haluaa kirjansa 2 vuodessa ulos, 2 vuoden sisällä, niin meidän kautta se ei onnistu. Koska me tehdään tietokirjoja tietty määrä, kaunokirjoja tietty määrä, ja nyt on 2 vuotta eteenpäin, niin kaunokirjakirjat on niin kuin jonossa ja jo valmiina sovittuna, mitkä tehdään. Mutta tietokirjoja, ne on tervetulleita, jos niissä sitten on semmoinen joku varelijamaisuus, mikä yhdistää sen aikaisempiin kirjoihin. Ja yksi iso vinkki on, että mielellään niin kuin, tai varmemmin voi onnistua, jos lähettää aika lyhyen käsikirjoituksen. Semmoinen monista liuskainen käsikirjoitus, niin se on vaarassa ihan laajuuttaan niin jäädä noteraamatta. Vaikka mutat ne aikki parhaista kirjoista on kyllä niin kuin tosi laajoja, mutta silti se aina vaatii niin paljon työtä, ajatustyötä ja editointityötä ja taittotyötä ja kirjapainossa maksaa enemmän ja kaikki, niin paljon helpompi on niin kuin tehdä päätös julkaisemisesta, jos se kirja on suhteellisen pieni. Ja meillä niin kuin vähemmistö lähetteistä lähettää meille niin kuin semmosia niin pieniä, kun me toivottaisiin enemmän, että joku 50 liuskaa voi olla niin kuin tosi jees tietokirjan laajuus. 100 liuskaa, tosi jees. Mutta 500 liuskaa on niin kuin auttamattomasti liikaa, eli se on joku niin kuin ihan universaali neroleimaus. Esimerkki meidän laajasta kirjasta, nyt tästä pinkasta. Tää maanantaina julkaistaan. Se on nyt semmoinen, mikä on ollut mulle yksi tärkeimpiä tietokirjahankkeita ja tietokirjahankkeita meillä. Se oikaisee Suomen historian kirjoitusta merkittävällä tavalla ja sitä on 1,5–2 vuotta kirjoittajan kanssa ensin työstetty, viety niin kuin eteenpäin. Hän ei ole niin kuin hyvin pitkälle ollut käsariansa, mutta edelleen sitä on niin kuin yhdessä viety eteenpäin ja nyt ollaan tässä pisteessä, se on valmiina tuotteena edessä. Ja tällaisia en kovin helposti ota, mutta kun innostun, niin myös sitoudun niihin kirjoihin aika vahvasti, että sitten käytän paljon omaa aikaa ja yritän olla niin hyödyksi joka tasolla, että sisällössä ja kielessä ja kaikessa. Eli tässä on siis Aki Rasilaisen Porvoon valtiopäivien poiskirjoitettu historia. Joo, juuri näin. Kyllä, kyllä. Kuinka paljon teillä sitten, kun näitä teoksia tulee, niin onko se aina sillä, että kirjailija tarjoaa, vai onko teillä esimerkiksi jotain tällaisia, sanotaan vaikka headhuntereita, jotka niin kuin bongaa kiinnostavia ja tekee tarjouksia? Joo, ei ole aina niin, että kirjailija tarjoaa, mutta ei myöskään ole tällaisia, että lähestyttäisiin. No sanotaan, että kyllä keskustelutahan tulee, kun tapaa ihmisiä. Kyllä mä oon niin kuin antanut jo niin kuin syötteitä monelle kirjoittajalle, että sun
joo, sun kirjas voisi niinku kiinnostaa meitä. Ja sitten myöhemmin on tullut niinku sitä yhteydenottoa, että sanoit silloin, ja nyt hänellä on tämmöinen juttu. Että kyllä myöskin se niinkin päin menee, että mä lähestyn, mä oon lukenut vaikka jonkun toimittajan tai toimittajakirjailija esimerkiksi niin kirjoja ja lehtijuttuja, mä oon sanonut silleen, että nyt jos tekisi näistä asioista yksin kansiin mahtuvan jutun, niin se voisi kiinnostaa tosi paljon ja sitten se on lähestynyt vähän myöhemmin. Ja tämmöisiä, siis tämän tyyppisiä tulee. Mutta myöskin ihan niin, että kirja voi syntyä meidän omana ideointina, että kustantamossa syntyy ajatus, että tästä aihepiiristä olisi kirja tarpeellinen ja mahdollinen ja sitten mietitään, että kuka voisi olla se kirjoittaja, kuka voisi olla se valokuvaaja ja sitten itse kutsutaan ne ja kootaan ja ohjataan ja tälläkin on tullut tehty. Joo. No mikä tällaisessa kustannustoiminnan pyörittämisessä on se kaikkein paras juttu? Se on paras juttu on se, että miten niin kuin merkittäviä ne kirjat voi olla niille, joille ne on merkittäviä. Se on paras. Kun kirja löytää lukijan, jolle se on tärkeä, niin se on hienointa. Ja ehkä myös sitten hienoa palkitsevaa on se, että Varelia ei ole mikään painotuspalvelu, että me tulee kästäri ja me vaan ne laittaa se kästäri painokoneeseen ja se olisi vaan siinä, vaan siinä on niin kuin omaa käden jälkeä monella tavalla, että se, että mikä se teksti lopulta on, miten se rakentuu ja mikä se ulkoasu se myöskin, niin siinä on niin kuin meidän kädenjälki, että jos joku muu olisi tehnyt sen, se olisi ihan erilainen, taikka ainakin niin kuin merkittävästi erilainen, niin siinä on tietty niin kuin tietysti arvon tunne sitten itselle. Nämä on ehkä tärkeät, ja toki se on iloinen myöskin kirjailijan puolesta. Ja on siis tämmöisiä, jo kun meillä on aika moni kirjailija on aika iäkäs, niin moni on myöskin kuollut tähän mennessä jo, että kun mä oon nyt niin kuin tehty kirjoja itse vuodesta 2007 saakka, niin moni on meidän kirjailijasta jo kuollut, niin sitten vaikkapa siunaustilaisuudessa tai jälkeenpäin jälkeenpäin on niin kuin tullut esiin se, että miten tärkeä se kirja oli sille kirjoittajalle ja perheelle ja muuta, niin ne on aina myöskin arvokkaita asioita. Joo, kyllä. Onko sitten vielä vaikka tämmöinen lopputervehdys tai vastaava, että kun näitä esimerkiksi näitä uusien teoksien julkaisuja tulee, niin että onko jotain sellaista niin kuin koukkua tai ajatusta, mitä haluatte heittää mahdollisesti paikalle tuleville ennen tuon tilaisuuteen saapuvista? Sanotko vielä, mihin tilaisuuteen saapumista? Mihin tilaisuuteen? Kun julkaistaan musta teos vaikka kirjallisuuden päivillä joo, tai... Joo. Joo, toki se on aina niin kuin... Siis kustantaja tosiaan pitää miettiä niin kuin, että mikä on tässä kirjassa kulloinkin se semmoinen niin kuin sen kirjan sielu, se jotenkin sen olemus ja ehkä mitä jotain koukkuja, mitkä on niitä, mihin voi sitten tarttua. Ehkä varsinkin joo, on tärkeää löytää semmoinen, että pystyy niinku muutamalla lauseella terävästi ilmaisemaan sen kirjan olennaisen jujun. Ja sehän syntyy usein siinä prosessin aikana, että esimerkiksi se, että mitä lopulta lukee kirjan kansissa, se usein rakentuu pikkuhiljaa, että mikä on tässä se, mikä kannattaa nostaa esille. Ja toki samoin, että sen toistellaan myös siinä julkkareissa samoja asioita. Ja sitten siinä, jos on joku ajankohtainen puheenaihe, mikä sopii siihen kirjaan tai yhdistyy, niin sitä voi nostaa esille julkistamistilaisuudessa. Sitten taas toimittajat, joille pyrkii niin kuin ennakkoon kirjasta viestimään, niin he saattaa olla hyvin lyhytjännitteisiä lukijoita, joille pitää niin kuin hyvin selvästi se koukku laittaa niin kuin kalalle suoraan suuhun ja iskeä kiinni, että se täytyy olla tosi purevan selkeä, kirkas, ehkä vähän terävyydessään liioittelevakin, että nyt vaikkapa tässä kirjassa pienellä bräntillä siellä viimeisessä virkkeessä kerrotaan, että Rasilainen myös paljastaa teoksessa lähteitä vääristeleviä menetelmiä jopa suoraan sen tiedevilpin, niin toki se on nimenomaan tässä semmoinen toimittajasyöte, että hei toimittajat, nyt tässä kirjassa paljastaa tiedevilppi, niin luulisi kiinnostumaan. Joo, se on kieltämättä varsin kutkuttava koukku. Joo, mutta kiitokset tästä haastattelusta. Kiitos.